vittu Tätä on Nikaalisten meininki. Ei, sulla on tullut viestiä. Joo, mä tiedän. Kato. Tämä on juuri se meininki. Eiköhän pistetä? Ei, kyllä me ei juoksu pistetä. Ei todellakaan, mutta kävellään. Poliisit, ne on sielläkin. Yhdet helvetin poliisit ja koko porukka liukee. Summa muu. Tämä on vitun jännä ilmiö. Oh. Hei, tiedätkö? Melkein vois pistää juoksuksi pikkuhiljaa noittenkin. Mennään koulun pihalle sinne. Toivottavasti noi tulee justiin sinne. Aivan mahtavaa. Valto! Homo! Valtu! Näin. Tämä on se meininki. Melkein ajo päälle, varo nyt vähän. Koko ajan. Sama. Kuskina. Niinpä. Terpillä. Terpyllä. Teknikas perkele. Siellähän nekin juoksee. Kaikki lähti juokseen. Kaikki niin kuin on Komian näköistä. Noniin, pysähtyy tuohon. Hei, jonkun spraitit jäi. Ei, no ihan tuonne puhkaan ihan viisi kaljaa tai jotain. No niin, heitti. Oikeesti, semmonen pullomummo oli täällä kerännyt. Siinä niinku katkastelista pyörällistä. Oli semmonen etukori ja ritsi, semmonen kori ihan vitusti pulve. No varmasti sai rahaa tuolla on ainakin. ihan varmaan niinku 100 euroissa on suunnilleen tuo. Se kerran kysyis, että mikä on jutun nimi. Ei, jutun nimi tiedetään, ne tuli katsomaan. Ei, kyllä poliisille vois käydä puhelemaan. Jos ne puhalluttais. Miksi sulla on kameraa mukana? Ei mulla ollut nyt. Vittu kun kyse. Älä. Eiköhän käydä tsekkaas mitä kaikkea tuolla on puskissa. Toi rekordeeli-hommeli kyllä vähän niin kuin houkuttaa. Vois se viesti, mua kiinnostaa. Riikan viesti. Selvä. Mä oon vaan utelias luonteelta. Hänen isukkinsa sattumoisin poliisiautossa särpii. Jumalauta. Mitä kuolis puhalta? Ota, mä niin toivon. Toi on se Outi. Vittu. Se on se, ja siellä on... Jätele siitä.